jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Teletapit. Viivitaavi, viivitaavi, hipsu, hipsu, laa laa, pai, teletapit, teletapit, sanovat hei, hei. Hei! Iso hali! Minne teletapit menivät? Paina tuota nappulaa, sitä isoa mustaa. Hyvä. Menossa ylös. Juuri noin. Haluatko painaa kerrosnappulaa? Mitä? Ykköstä. Päästään sillä ylös saakka. Oi, tämä hissi menee puiden latvaan asti. Puita. Katso tonne alas. Katso ylös puuhun. Ovet avautuvat. Hyvä. Alhaalla näkyy ihmisiä. Näkyykö? Paljon. Kohta mennään taas hissiin. Okei, mennäänkö taas hissillä? Juuri noin. Painatko nollaa? Hyvä. Ovet sulkeutuvat. Se meni ylös, alas. Niin meni, ylös, alas. Katso. Ollaan melkein alhaalla. Hei hei! Hei hei! Hei hei! Ai, uudestaan!
Uudestaan. Hei. Hei. Puita. Tämä hissi menee puiden latvaan asti. Se meni ylös, alas. Niin meni, ylös, alas. Katso. Hei. Eräänä päivänä Teletappimaassa kuului outo soitto. Mikä se on? Se oli tappipuhelin. Teletappien piti vastata puhelimeen. Tappipuhelin. Tappipuhelin! Oli Hipsun vuoro vastata tappipuhelimeen. Ai, Hipsun vuoro! Missä Hipsu on? Missä on Hipsu? Hipsu tuli alas tappihissillä. Hei! Hipsu alas hissillä! Puhelin! Sitten Hipsu meni ylös tappihissillä. Hipsu ylös hissillä! Ja sitten Hipsu tuli taas alas. Hipsu alas hissillä! Uudestaan! Sitten Hipsu meni ylös tappihissillä. Hipsu ylös hissillä! Ja sitten Hipsu tuli taas alas. Hipsu alas hissillä! Kiitos, tappihissi! Hipsu vastaa puhelimeen! Ei tarvita hattua! Ei! Tappipuhelin! Ring ring! Tappipuhelin! Hipsu vastaa puhelimeen! Hei, Hipsu! Hei, tappipuhelin! Hipsu, on tappipuhelin tanssin aika! Ring ring. Teletapit pitävät tanssimisesta.
ja Teletubbit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso hali! Iso hali! Iso hali! Teletubbit nukkumaan! Teletubbit nukkumaan! Hei hei, Tiivitaavi! Hei hei! Hei hei, Hipsu! Hei hei! Hei hei, Laala! Hei hei! Hei hei, Pai! Hei hei, Teletubbit. Hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletubbit menevät nukkumaan. Hei hei! Hei hei! Lempitavarat. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu Teletubbiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletubbit. Teletubbit telmimään! Tiivitaavi! Tiivitaavi! Hipsu! Hipsu! Laala! Laala! Pai! Pai! Teletubbit! Teletubbit! Sanovat hei! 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 Iso hali! Iso hali! Minne Teletubbit menivät? Yksi. Kaksi. Laala! Pai!
Katso! Hei, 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 hei! Mennään hakemaan sun pyöräsi. Mä tykkään mun pyörästä. Mun pyörässä on punaista, hopeaa ja sinistä. Okei. Se on mun lempitavara. Laitetaan kypärä päähän ekaksi. Kypärän avulla mä en satuta mun päätä. Mä tykkään jarruista. Kellot on kivoja, niistä kuuluu ring ring. Renkaissa on hauskoja piikkejä. Mennäänkö puistoon? Joo! Mennään varovasti tien yli. Äiti auttaa mua. Oletko valmis? Nyt! 1, 2, 3, anta mennä! Pyörät pyörivät ympäri. Wow! Osana jää tosi lujaa. Mun pyörä on superpyörä! Oh. Pyöräily on kivaa. Mä jarrutan näin. Vau, ajoitkin tosi lujaa. Hei hei! Hei hei! Hei, hei. Moi! Ai! Ai. Oh. Uudestaan! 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 Hei hei! Hei hei! Hei hei! Hei hei! 1, 2, 3, antaa mennä! Mä tykkään mun pyöristä. Se on mun lempitavara. Osaan ajaa tosi lujaa. Wow! Hei! Eräänä päivänä Teletappimaassa kaikilla teletapeilla oli mukanaan lempitavaransa. Tiivitaavilla oli kassi. Tiivitaavin kassi. Tiivitaavin kassi. Hipsulla oli hattu. Hipsun hattu. Hipsun hattu. Hipsun hattu. Pailla oli potkulauta. Potkulauta. Skootteri. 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 Mutta voi, missä on Laalaan pallo? Missä Laalaan pallo? Missä Laalaan pallo? Laalaalla ei ole palloa. Upsis! Ai jesta! Missä pallo on? Joten kaikki etsivät Laalaan palloa. Etsitään Laalaan palloa! Laalaan palloa! Laalaan palloa! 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 Upsis. Missä Laalaan pallo on? Laalaan pallo, Laalaan pallo. Missä pallo on? Laalaan pallo. Missä Laalaan pallo on? Oi. Laalaan pallo. Oi. Hei hei, pikku pupu. Laalaan pallo! Laalaan pallo! Missä on Laalaan pallo? Laalaan pallo! Voi, missä on pallo?
Laalaan pallo! Laalaan pallo! Hipsu näki pallon. Oo. Oi! Laalaan pallo! Hipsu löysi Laalaan pallon. Hipsu löysi sen! Jee! Oi katso! Hipsu löysi Laalaan pallon! Hipsu löysi Laalaan pallon! Laala! Oi! Hipsu löysi Laalaan pallon! Ole hyvä, Laala! Oi, kiitos, Hipsu! Laala pallo! Laala pallo! Viivi-Taavi, pidä tätä! Kiitos! Iso halli! Iso halli! Nyt kaikilla teletapeilla oli lempitavaransa. Tiivitaavilla oli kassi. Tiivitaavin kassi. Hipsulla oli hattu. Hipsun hattu. Pailla oli potkulauta. Potkulauta. Ja Laalalla oli pallo. Laalan pallo löytyi. Hurraa! Teletapit pitävät lempitavaroistaan. Jee! Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso hali! Iso hali! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, Tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laala. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei Hei hei, teletapit! Hei hei! Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! Yeah.